sen koenmaksujaan. Mä tuolla kyllä valeen. Kyllä niitä menee nytte kun ruvet. Patolkinen valeesi. Onko poliisilla? Pattukaa rahaa kuvideolla. Ja juna lähtee raiteta kaksi. Ettehän muista näitä pestä perseenne myös tänään. Jos ette, muista Pottukoiran mineraalisaippua palvelu 24/7. Uutuustuotteena Pottukoiran mineraalitärpätti. Takaa perseesi puhtaus. Muista Pottukoiran palvelut 24/7. Se on ciao! Jumalauta. Tän asiaan. Vittu hei hei. Morning everybody. It's Friday morning now. Good morning everybody. Good morning everybody. It's Friday morning now. Mikä siinä perkele on ku eilen? Mikä siinä perkele on ku eilen? Töitä. Nyt laittaa videota tekemään. Mitä? Mikä hän on? Se on risteilyalus. Vai että risteilyalus? Mitä? Huomenta. Eiku ei. Otetaan vielä kerran. Huomenta. Okei. Yes. 4/5. Oliko Rikeitsi sanat arvosanat Olvin tuplapukin? 4.5/5. 4.5/5. Tässä on tämmönen aika voimakas maku, mutta jälkimaku ei oo mitään. On pehmeä, on hyvä. Mitä sanot? On 5/5. 5/5. Vai? No kukas mies se tiellä on? Ämmärille vai? Täällä on vähän alla vittu tää muuten pikkusen viinaa! Mä oon tätä Pottukoiran kanssa vittu olisi viinaa! Ottakaa nyt mikä tää viina on. Kaveri nukaa.